Hyvää huomenta. Kello on nyt semmonen 9.03 ja mä oon puolisen tuntia täällä merellä ollut ja keräillyt roskia. Ja tietenkin tuttuun tapaan räpylät täällä paljain jaloin tietenkin. Mutta tämä on jotenkin jännä, miten tämä universumin ohjaus toimii, koska mulla peruuntui siis aamun istunto. Ja se tietyllä tavalla tuntui helpotukselta, koska mut herätettiin yöllä 1.21. Ja mä rupesin miettimään yhtä mun naisasiakasta ja hänen mulle laittamaa videoa hänen omalle YouTube-kanavalleen. Tai se oli tämmönen short video. Ja mä en siis hänelle ollut reagoinut millään tavalla tähän videoon, koska se video aiheutti mussa niinku tosi isoa hämmennystä. Ja mä yritin pohtia samantien peiliheijastuksena sitä, että miksi mulla nousee siitä materiaalista tämä hämmennys. Ja mä en täysin saanut siitä kiinni ja annoin sit olla ja en reagoinut hänelle mitenkään. Kunnes tuli sit seuraava päivä ja mä rupesin miettimään sit, että niin, että mun 8-vuotiaskin on YouTubessa välillä. Aika lailla kyllä valvonnan alasena, mutta et ne hetket, kun hän sitten valkkaa jonkun videon vaikka, kun itse ei ole siinä lähellä, niin se voi olla just joku tämmöisen materiaalin. Eli siis siinä videossa tämä kyseinen nainen oli selkeästi maadottumassa veden äärellä, paljat jalat kalliolla, mutta siinä videolla näkyy myös hänen alapää. Ja mä niistä ensimmäisistä tunnereaktioista ensin rupesin just ihmettelemään hämmennyksessä, että miksi se just niistä kaikista videoista esimerkiksi laittoi sen mulle. Ja sitten oli just tämä niinku toinen, että mitäs jos mun poika näkee jotain tämän kaltaista materiaalia, niin tuli sitten semmoista. Tietyllä tavalla niinku ehkä vähän jopa ärtymystä, että miksi tämmöistä pitää jakaa. Ja mä en siis tosissaankaan hänelle mitään tästä maininnut, paitsi tänä aamuna, koska viime yönä mut siis tosissaan herätettiin kello 2.12 ja mä tajusin sen, että kaikista tärkein tässä on kommunikaatio. Ja mä sanotin niinku kaiken sen, mitä musta niinku nousi niin sen niinku videon nähtyäni. Ja sit mä pyysin myös, että hän laittaa rehellisesti mulle viestiä siitä. Ja totta kai hänellä niinku myös peiliheijastukset nousi. Mutta mä koen, että me saatiin aika hyvä keskustelu aikaiseksi. Mutta se mikä niin kuin sai mut takaisin nukkumaan, koska tämä asia pyöri ja pyöri mun mielessä. Mä mietin, että miksi mä mietin tätä videoa keskellä yötä. Ja sitten kun mulla tuli niin kuin tosi voimakas ohjaus, että mun pitää laittaa hänelle viestiä ja tästä aiheesta täytyy tehdä video. Sen jälkeen mä sain jatkaa unia. Mutta sitten kävi vielä tälleen, että mun nuorimmainen sitten oli siirtynyt meidän sänkyyn nukkumaan ja hän oli siis tosi kiinni mussa. Semmoinen kunnon ilmato ja siis mulla oli tosi kuuma. Mä en millään saanut jatkettua sit niinku unta, vaikka niinku ajatukset rauhoittu. Niin sit tuli vaan semmoinen tunne, että mun täytyy siirtyä alakertaan nukkumaan. Ja portaissa kun mä katoin kelloa, niin kello oli 2.22. Ja kun mä tarkastin tän 2.12, vai olikohan se 1.21, no ihan samat numerot, ykkönen ja kakkonen, niin mä tarkastin, mitä se tarkoittaa, ja sitten myös, mitä 2.22 tarkoittaa, niin niissä oli aika samankaltaista viestiä. Että just tavallaan ne omat vastaistutetut ajatukset, että ne lähtee versoon todellisuuteen, että pitää vaan niin kuin jaksaa ja pysyä siinä uskossa ja näin, niin sieltä tuli tosi hyvää vahvistusta myös. Ja
se, mitä kaikkea tämä, niin kun, minkä takia mä rupean nyt puhumaan tästä videolle, ei ole se mun oma ensireaktio pöyristyneenä ja ihmetellessä, vaan tavallaan se, että mitä tämä yhteiskunta on tehnyt ja niin kun, ajan saatossa, että miksi me ollaan menty siihen, niin kun, että alastomuus ei olisi normaalia. Koska siinä videossakaan se ei ollut niin kuin millään tavalla rumasti kuvattu, vaan se oli niin kuin tavallaan vähän semmoinen ohimenevä juttu. Ihan sama kuin mä kuvaan mun jalkoja, niin siinä oli vaan niin kuin ohimennen kuvattu alapäätä. Ja jos miettii jotain niin kuin afrikkalaisia kansojakin, niin siellähän niin kuin tosi monessa, tai niin kuin todella monella kansalla, niin naisethan kävelee yläosattomissa, koska ne imettää ja ties mitä, mutta et se ei ole semmoinen niinku, mikään niinku juttu, että hei, toi on tissit paljaana. Ja mä huomasin, että tätä aihetta on tuotu mulle enemmänkin, koska se nostattaa jollain tavalla tosi voimakkaasti häpeää. Ja mä tuossa kesällä olin eräässä paikassa, missä niinku yhtäkkiä mä näin, että mies menee alasti uimaan. Mulle täysin tuntematon mies siis. Ja mun ensimmäinen reaktio siinä tilassa oli se, että mä käänsin katseen pois ja mä olin sille, että mä en voi niinku katsoa sinne suuntaan. Ja mä tunnistin saman tien, että miksi tää nostattaa mun häpeää. Ja mä sanoin mun omalle miehellekin tästä ja hän sit kertoi, en nyt tarkalleen muista mikä se tilanne oli, mutta että hän oli ollut jonkun kaverisakkaan jossain rannalla, olikohan ne ollut kalastamassa vai mitä liian tekemässä. Mutta pointti on kuitenkin se, että siellä oli ollut sitten joku nainen yläosattomissa ja heillä oli tullut täsmälleen se sama reaktio. Että he oli kääntänyt katseen silleen, niin kuin, että ei voi niin kuin katsoa. Niin mistä tämä kehohäpeä kumpuu? Koska itse mä koen, että alastomuus on tosi luonnollista. Mä oon yrittänyt opettaa sitä mun lapsillekin, että siinä ei ole mitään hävettävää. Mutta sitten samaan aikaan, kun mun nuorin poikaa kiinnostaa hirveästi pippeliä, hän niinku hirveästi tykkäisi näytellä sitä, niin mä oon koko ajan, että hei, laitapa nyt ne housut jalkaa. Niin tää on joku semmonen alitajunen uskomus, mikä on iskostettu ihan pienenä sinne. Ja mä luulen, että tähän myös niinku tietyllä tavalla vaikuttaa tosi voimakkaasti pornoteollisuus, koska siinä niin kuin varsinkin naisen keho tietyllä tavalla niin kuin kaupallistetaan ja että se on niin kuin, aina tavallaan niin kuin alastomuus liitetään jollain tavalla seksuaalisuuteen ja siihen, että se olisi niin kuin jollain tavalla niin kuin jotain sellaista, mitä niin kuin toivottavasti kuuluu, kun tässä nyt vähän alkaa näköjään tuulemaan. Mutta tavallaan niin kuin semmoinen, Mihin on jäänyt se, että se on ihan niin kuin normaalia mennä vaikka alasti uimaan? Oli ketä tahansa ympärillä. Minkä takia niin moni ihminen häpeää omaa kehoa ja minkä takia niin moni ihminen häpeää sitä, että joku toinen menee alasti? Kun mä oon siis mökillä joskus saaressa ollessa käynyt alasti uimassa, se on niin vapauttava tunne. Kun se menee niin kuin uikkareilla. Se jotenkin niin kuin tuntuu, että sen veden kaa pääsee paremmin yhteyteen, kun ei ole mitään uima-asua siinä. Niin minkä takia me ihmiset hävetään alastomuutta ja minkä takia siitä on tehty niin sellainen paha asia? Mä koen, että se on paha asia, että ihmiset triggeröityy tosi paljon alastomuudesta. Niin tää on jotenkin niin kuin mä ymmärsin, että kaikki tämä videojuttu piti tulla mun silmien eteen, koska tämä sai niin, kuin niin paljon mulla nousee sitä mun omaa häpeää alastomuutta kohtaan. Ja esimerkiksi mullakin on, niin kuin, olisikohan mun ensimmäiselle YouTube-videolle, mulla taisi olla toppi päällä siinä, niin olisikohan se video, no joku kuitenkin, missä mulla on toppi, niin joku oli käynyt kommentoimassa siihen, että siinäkin niinku tissejä vaan näyttelet tai jotain vastaavaa. Ja tämä tuli mulle tänä aamulla mieleen, kun mä olin päättänyt tänne, että mä teen tämän videon, niin yhtäkkiä toi tuli mun mieleen, koska mulla on yleensä tosi niinku peittävä kaula-aukko. Ja niinku,
mä oon nuorempana ollut semmoinen, että aina pitänyt ottaa yläkulmasta, että varsinkin tissivako näkyy ja näin, mutta jotenkin mä koen, että se ei ole enää niin kuin mua, että mun pitäisi olla tyrkyllä tai... Ja mä en oikeastaan tiedä, minkä takia sitä silloin nuorempanakaan teki, mutta mä oon huomannut sen, että hirveästi ihmiset, niin kuin tollaisessakin, mulla oli siis paita päällä, toppi päällä, niin siitäkin niin kuin jonkun piti sanoa. Ja mä tiedän, että se on ollut hänelle peiliheijastus, että hän ei ole niin kuin tavallaan kestänyt sitä, että jollain on avonainen kaulus. Mutta mä huomasin nyt vasta, että se on ehkä jättänyt jotain, koska mä en ole hirveästi niin kuin käyttänyt toppeja tai mitä mä ennen käytin tosi paljon. Ja se on jotenkin niin kuin semmoinen... Mä en ole tiedostamalla tehnyt sitä, vaan se on enemmän ollut tosissaan niin kuin alitajunen asia. Ja jos miettii niin kuin, no ylipäätään seksuaalisuutta, niin esimerkiksi pienenä, kun sitä niin kuin tutki omaa kehoa, niin jos mä joskus jäin vanhemmille siitä kiinni, niin se oli paha asia. Sitä ei saanut tehdä ja niin kuin heti pesä kädet. Ja, niin kuin, että tässä on niin kuin paljon sellaisia niin kuin asioita, mitkä jollain tavalla tukkii sitä meidän omaa luomisvoimaa, koska sakraali sakra, niin sieltä lähtee se meidän elinvoima, se meidän seksuaalienergia on sitä meidän elinvoimaa. Ja jos me koetaan niin kuin häpeää vaikka omaa kehoa kohtaan tai sitä alastomuutta kohtaan, niin eihän me voida ottaa sitä luomisvoimaa täysin käyttöön. Ja vitsi, tämäkin on asia, mistä mä en olisi halunnut puhua, mutta tämä nyt nousee tässä koko aika. Ja tämä on semmoinen, mikä on tuottanut mulle häpeää, varsinkin tässä niin kuin henkisen polun myötä. Ja tämä on varmaan semmoinen, mistä lynkataakin, mutta se on sitten jokaisen mietinnässä, että minkä takia se kolahtaa sitten niin kovaa. Mutta... Mulla on ollut tietyllä tavalla aina huono kehonkuva, mutta mä oon tietyllä tavalla myös ollut aina jotenkin tosi tyytyväinen siihen. Ja mä en itse ole jotenkin niinku koskaan ajatellut, että esimerkiksi mä oon aina ollut niinku silikoonei vastaan, silikoonirintoi vastaan. Mä oon aina haukkunut, että ne on hirveät kumipallot ja täysin luonnottomat ja... Niin kuin ollut tosi semmoinen niin kuin vastainen ja mä en ole ymmärtänyt ihmisiä, jotka menee ottaa silarit. Ja kunnes mulla tuli tossa, oiskohan ollut 2020, mulla tuli siis tosi pakottava tarve, niin kuin, että mä haluan itselle myös. Ja se lähti vähän niin kuin vitsistä. Niin kuin, että mä heitin vaan niin kuin, että mun miehellekin, että mä haluan tissit. Ja sit se meni siihen, että siinä tuli just kaikki nämä koronajutut sun muut. Mutta tavallaan ihminen, joka toimii tosi impulsiivisesti, niin mut pistettiin väkisinkin miettimään. Ja mä vuoden verran, joka ilta ennen nukkumaan menoa, mä katoin ennen jälkeen kuvia aika lailla omasta tilanteesta ja siihen, mitä niin kuin haluaisi sen niin kuin lopputuloksen. Ja sit jäi niin, kuin niin voimakas pakko mielle mulle, että mä niin kuin haluan. Ja siltikään mä en osannut selittää, että minkä takia mä haluan, koska mä tietyllä tavalla olin kyllä niin kuin tyytyväinen omiin rintoihin ja en mä niin kuin koskaan ajatellut, että niissä olisi tavallaan parannettavaa tai tarvitsisi. Mä olin ajatellut, että liiveillä saat paljon tehtyä ja sitten oma mies oli tyytyväinen ja näin, niin jotenkin niin kuin, mä en edes tiedä, minkä takia mä aloin sitten tämmöistä miettimään, että mä haluan. Kunnes 2021 lokakuussa mä kävin sitten leikkauksessa, eli mulla on tällä hetkellä on implantit, ja mä olin tyytyväinen niihin ja mä olin tyytyväinen siihen leikkaukseen tosi pitkään.
kunnes mä koin henkisen heräämisen. Ja sen jälkeen mulla tuli se häpeä siitä, koska henkisten ihmisten pitää olla luonnollisia ja niin kun, et luonnollisuus on kaunista. Ja mä oon tietyllä tavalla niin kun tämän melkein 3 vuotta siitä omasta heräämisestä, mulla tulee marraskuussa 3 vuotta, niin mä oon tietyllä tavalla kantanut häpeää siitä, että mä oon käynyt siinä leikkauksessa. Ja sanotaan näin, että mulla ne on kuitenkin semmoset, että vaikka mä olisin alasti, niin ei kukaan huomaisi, että, ne on, että mulla on, niin kuin, että ei ole luomut. Koska ne on niin luonnollisen näköiset. Ja tietyllä tavalla mä tiedän, että tämä nousee nyt tähän videolle, niin mulla on tapana tuottaa videolle asioita, mitkä on mulle häpeellisiä ollut. Ja ihan vaan just sen takia, että mä pääsen siitä häpeästä eroon. Ja tää on käytännössä se ja sama mulle, mitä tää muissa aiheuttaa. En ole menossa poistottaa niistä sen takia, että olen henkisesti herännyt. Ja ehkä enemmänkin tää on semmonen nyt, että mä pääsen sinuiksi oman kehon kanssa, että vaikka mussa on niin sanottu vieras esine. Ja toinen on myös niinku kierukka. Mulla on sekin, ja sit henkisissä piireissä puhutaan siitäkin, että kierukka tukkii niinku tärkeän meridiaanilinjan ja niinku, että ei mitään, niinku, että pitäisi olla luonnollinen ehkäisy. Ja, niin mä huomaan senkin, että tietyllä tavalla mulla on ollut häpeä myös siitä kierukasta. Mutta minkä takia meidän täytyy noudattaa jotain linjaa, minkä jotkut ihmiset on kokenut oleva heille oikein? Ihan sama tähän alastomuuteen. Et jos joku haluaa jossain syrjäisellä rannalla olla alasti ja kuvata itseään, niin mitä pahaa siinä oikeasti on? Tämä on sitä tuomitsemista, mitä me tehdään huomaamattamme, koska sekin, että mä sain sen videon, niin mä huomasin, että mä huomaamattani tuomitsin sitä, koska mä ihmettelin, että minkä takia se ylipäätään piti laittaa YouTubeen. Ja samaa tuomintaa mä oon tehnyt niistä ihmisistä, jotka niin kuin mä en ole ymmärtänyt, minkä takia ne ottaa silarit. No, henkimaailma tai ylipäätään tämä elämä, koska mikäänhän ei ole sattumaa ja mä uskon siihen, että kaikki on ennalta suunniteltu, niin tavallaan tässä niin kuin silikooniasiassakin mut on tietyllä tavalla laitettu polvilleen, jotta mä pystyisin ymmärtämään niitä ihmisiä, jotka sitä tekee. Mä oon ollut kehoon tyytyväinen, kyllä, mutta silloin kun mä otin ne rinnat, mä en ollut tyytyväinen mun sisältöön. Siellä oli paljon sellaisia lukkoja, mitä piti avata. Ja mulla ei vaan ollut työkalua, ei osaamista, ei ymmärrystä. Koska ne oli alitajuisia. Ja mä tiedän paljon ihmisiä, jotka on käynyt erinäisissä kauneusleikkauksissa ja laittaa botoksia ja ties mitä tekee omalle keholleen. Ja mä koen, että se on ihan ok. Mutta mä oon paljon myös nähnyt ja jutellut erilaisten ihmisten kanssa, jotka sitä on tehnyt, että he on tehnyt sitä sen takia, että he on tavallaan ollut tosi rikki. Ja he on yrittänyt niillä ulkoisilla asioilla etsiä sitä ratkaisua siihen sisäiseen ongelmaan, koska ne ei ole tiennyt, että se ongelma on sisäinen. Ja sama, niin kun, jos niin kun treenaa ihan hulluna kuntosalilla, mä oon tehnyt siis sitä. Mä kävin 6 kertaa viikossa salilla, 2 aerobista ja 4 punttia. Ja kaikki niin kuin ruokailut ja kaikki meni, niin kuin, sali ja ruokailu oli kaikista tärkein. Ja kaikki muu meni, niin kuin, tai niin kuin jäi sen taakse. Ja siinäkin oli se, että haki niin kuin, tavallaan sillä ulkoisella olemuksella jollain tavalla sitä niin kuin, tietynlaista hyväksyntää ehkä muilta. Että näyttäisi paremmalta, että ei olisi niin kuin läski tai mitään, niin kuin, että mistä tavallaan joku toinen voisi triggeröityä. Ja
tietyllä tavalla ihan sama, oltiin me lihaksikkaita, laihoi, ylilaihoi, ylilihavia tai mitä vaan, niin aina joku keksii jotain sanomista. Jos ei suoraan, niin selän takana. Koska ihmiset toimii niin ja kaikki kumpuu niistä meidän omista haavoista, meidän omista traumoista ja niistä lähtökohdista, missä me milläkin hetkellä ollaan. Ja mulla on aina tavallaan ollut semmoinen, että mä oon niinku pitänyt lihavuutta tietyllä tavalla niinku laiskuutena, koska niinku, et ajatellut, että se on täysin siitä kiinni, että mitä sä syöt. Mutta kun ei se ole niin. Ja sekin on just laitettu mulle niinku henkilökohtaiseen elämään, että mä oon niinku kokenut, mä oon ollut jojolaihduttaja, mä oon laihduttanut 30 kiloa ja ottanut 35 takaisin ja sitten lähtenyt 25 ja näin pois. Että on niinku koko elämänsä ollut semmoinen jojolaihduttaja. Ja se on lähtenyt siitä, että mä oon niinku ollut jollain laihdutuskuureilla tai näin. Mutta ei se kuuri, laihdutuskuuri auta siihen, että mulla on paska olla sisältä. Mitä enemmän lähtee työstämään sitä omaa sisältöä ja uskaltaa kohdata sitä niin kuin omaa sisintää, niin sen helpommaksi elämä muuttuu, koska ihan sama vaikka sä painasit 50 kiloa tai 150 kiloa, niin silloin kun sulla on sisällä hyvä olla, niin se sun ulkokuori ei niin paljon aiheuta sulle triggeröitymistä tai että sä rupeat rakastamaan sitä omaa peilikuvaa, oli se ihan mitä tahansa. Mutta jos se sisältö on mätä, tai siellä, mätä on ehkä vähän väärä sana, mutta jos siellä sisällössä on jotain sellaista niin kuin isoa traumaa, mikä liittyy vaikka kehon kuvaa, mitä niin kuin tosi moni kantaa tässä ajassa, koska tämä on kollektiivista tämä kaikki, mistä mä puhun, niin tämä on jotenkin sellainen, niin kuin, että ihmisten pitäisi herätä siihen, mikään ei tule ulkoolta. Ei vaikka se olisi tämä meidän oma tämänhetkinen puku, mikä meillä tässä elämässä on, tämä rooliasu. Vaan pitäisi oppia oikeasti rakastaa sitä, kuka on siellä sisällä. Ja jos ei kaikesta tykkää, mitä siellä sisällä on, niin sitten työstää niitä asioita ja ihminen pystyy muuttumaan. Mä oon elävä esimerkki siitä. Ja luojan kiitos, ihminen pystyy muuttuu, koska en mä haluaisi olla enää semmoinen, kuka mä oon ollut. En mä haluaisi olla semmoinen, joka päivittelee muiden asioita ja ulkonäköä ja miettii vaan niin kuin tavallaan, että muissa on vika. Se on entinen minä. Mut nykyään kun uskaltaa katsoa oikeasti sitä omaa sisältöä ja vaikka sieltä nousisi välillä asioita, mistä ei pidä, niin sitten vaan niinku työstää niitä ja ei anna niitä enää määritellä, että kuka sä oot niinku tänä päivänä. Vaan oikeasti niinku se menneisyys ei määritä, kuka sä olet nyt. Ne tämän hetken teot on tärkeintä. Ja jos pystyy tässä hetkessä olemaan tyytyväinen itteensä, niin sitten kaikki on hyvin. Mutta jos siellä on paljon sellaisia vielä niinku toimintamalleja, mitkä just lähtee vaikka tuomitsemaan muita, niin onko silloin sitten hyvä ihminen, jos kokee tarvetta tuomita muita? Ja toi, minkä takia mä halusin kertoa tuosta videosta, niin on myös se, että se on niin helposti lähtee siihen tuomitsemiseen. Kun jokainen ihminen saa tehdä just sitä, mitä haluaa. Mikä tuntuu itsestä sillä hetkellä hyvältä, niin ei siinä oikeasti kellään toisella mitään sanomista. Ihanan näköistä, kun tuolla yhtäkkiä vaan keltaisia koivunlehtiä lähti variseen vähän kuin lumisade. Tämä on hyvin hämmentävää, että aurinko paistaa ja tässä on varmaan about parisenkymmentä lämmintä ja täällä on ihan syksy silti.
tosi paljon niin kuin ruskeata ja keltaista ja vähän punertavaakin jo ympärillä. Mutta ehkä tämä syksyn energia auttaa semmoiseen irtipäästämiseen kaikesta vanhasta. Mä huomaan, että tässä niin kuin tulee niin pakottava tarve toimia. Esimerkiksi just tämän videon tekeminen. Kun mä oon jutellut tämän ihmisen kanssa päiväsaikaa ja mä oon sanonut henkimaailmalle, että mä haluan yöt nukkua. Mutta kun mä en päivällä toiminut, niin ei nähnyt mitään muut keinoa kuin herättää mut yöllä miettiä näitä juttuja. Ja mä en tosissaan saanut nukahtaa ennen kuin mä olin tehnyt sen päätöksen, että mä juttelen hänen kanssaan ja teen tämän videon. Toki siinä vaiheessa en tiennyt, että puhun omista rinnoista, mutta ehkä siinäkin on jollekin helpotusta, joka ehkä kokee häpeää. Tai ehkä joku, joka miettii rintojen ottamista, niin ehkä miettisi uudelleen, että onko se tarpeellista vai lähtisikö enemmän työstää sitä, mikä siellä sisällä mättää. Ja mulla tuli silloin tosi voimakas tarve ottaa yksi mun ystävä mulle niin kuin tukihenkilöksi sinne leikkaukseen mukaan. Ja hänellä oli sitten sama, että hän suunnitteli, että ottaa rinnat kanssa. Ja sitten kun oltiin siellä niissä tutkimuksissa, niin mä olin koko matkan ollut silleen, että hei, että aivan varmasti niin kuin tuun ilman tissei pois, että mulla on kuitenkin joku rintasyöpä tai joku. Mä hoin koko aika tällaista ja sit selvisikin, että sillä mun ystävällä on kasvain. Ja ilman sitä, että hän olisi tullut sinne tutkimuksiin ja tavallaan mun innostamana alkanut itsekin miettiä rintoja, niin hän ei varmaan tänä päivänäkään tietäisi, että hänellä on kasvain rinnassa. Ja muutamia sellaisia juttuja, mitä on tullut joillekin puhuttua näistä rinnoista, niin huomannut, että siinä on ollut aika iso merkitys sille ihmiselle. Et asiat tapahtuu oikeasti syystä ja kaikella on tarkoitus. Vaikka se olisi ihan mitä tahansa turhan päivästä, vaikka se olisi miljoonat leikkaukset ja huulitäytteet ja ties mitä, niin kaikella on syynsä, miksi asiat tapahtuu, niin sen takia ei kannata päivitellä kenenkään valintoja. Koska sitä ei oikeasti voi tietää, mikä siellä syvällä sisimmässään on se syy niihin asioihin. Ja sitten tällainenkin nousee nyt, että moni kokee sitä myös, että jos on niinku feikki rinnat, niin ei ole sit niinku todellinen nainen, koska ei ole luomu. Niin oikeasti. Ihan samalla tavalla ne on tissit. Meidän varsinkin niinku naisten kehoon on tosi paljon istutettu häpeää. Ja semmoista, niin kuin, että ihan sama minkä näköinen tai kokonen tai oli aito tai ei, niin jotenkin siinä on aina häpeää. Ja nyt oikeasti, nyt riisukaa se häpeä veke. Et tätäkin videoa kuunnellessa, niin miettikää niitä omia tuntemuksia, että mitä teillä nousee, mietteitä, mitä kaikkea tämä herättää teissä ihan niin kuin aihe kuin aihe. Ja keskittykää siihen, että miksi teissä nousi se pintaa. Mikä teillä nostattaa, mikä on se triggeripiste, mikä teillä nostattaa pintaa niitä tunteita. Koska tämä on varmaan semmoinen aihe, mikä nostattaa monella kaiken näköistä, varsinkin sitä häpeää. Mutta tiedättekö, kun mä oon kyllästynyt häpeilemään. Joo, oon käynyt rintaleikkauksessa. Mitä sitten? Ei mitään väliä.
Ne on nyt siinä, ne on laitettu silloin ja hyvän näköiset tissit onkin. Mun mieskin aina sanoo, että miksi sä peittelet niitä, että niistä on maksettu. Hän ottaa ihana rennosti kaiken. Niin, ei tämä nyt tarkoita sitä, että mä tuon ole tissit törröllä seuraavilla videoilla, mutta se, että mä en rupea enää miettimään sitä, että millaisia vaatteita mä voin laittaa päälle, että mitä joku muu ajattelee niistä. Ja tosi usein, kun on avonainen paita, niin mä oon kokenut häpeää siitä, että onko mä liian tarjottimella. Niin mistä se häpeä kumpuu? Mun pitää työstää se häpeä itse. Ja se, mitä vaikka niin kuin muiden ulkonäkö tai ihan sama mikä aiheuttaa muissa, niin jokaisen pitää työstää se itse. Jos ei ole mitään työstettävää, niin silloin ei myöskään nouse mitään mietteitä kenenkään ulkonäöstä, mikä varsinkaan niin kuin negatiivisia. Ihailuhan voi tulla aina. Se ei ole millään tavalla paha peili. Vaan jos tulee jotain niin kuin triggeröitymistä, niin se on aina joku oma sisin kokee kolhasun. Se osuu jonnekin tosi voimakkaasti. Joo. Mä luulen, että tämä aihe oli ehkä tässä, mutta tämä on semmoinen teema, mitä niin kuin tosi paljon ihmisten pitäisi purkaa. Ja mä purkaan sen omalta osaltani ja se auttaa myös kollektiivia. Ja mä pyydän, että tehkää te myös samaa. Auttakaa sitä kollektiivin häpeää purkautua ja käsitelkää niitä omia tunteita. Tänne tulee variksi. Ihan. Mut joo. Mä jään tänne nauttimaan tästä ihanasta Kallahden niemestä ja meren tuoksusta ja paljasjalkailusta ja rinnoista ja oli pakko. Mut elämä ei oikeesti ole niin vakavaa. Niin älkää tehkö siitä niin vakavaa. Kaikki on työstettävissä, kun keskittyy omaan itseensä ja niihin omiin tunteisiin. Mut hei, ihanaa päivää teille kaikille täältä Miriltä. Ja muistakaa rakastaa. Moi moi!